Hyvä, hyvä. Pure päähän. Pure, pure. Käy kaulavaltimoa. Hyvä, pure. Hyvä, hyvä. Pure häntään. Apua! Hyvä, hyvä. Pure päähän. Pure, pure. Hyvä, vedä hännästä. No, älä muuta sinua. Onneksi toi hirveästi niin kuin välitä. Blee, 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 blee. Jee! Hyvä Hukka Pukka. Oh, mikä se on? Oh no! Mitä se teki koivella? Herregud. No moi! Apua! Hullu! Hyvä Hukka! Jee! Pure tähän! Hyvä, hyvä!